No terve ja hyvää päivää taas. Mulla on sitten semmonen juttu, mulla on ollut ihan mahtavia kavereita, treenikavereita ja läheisiä, ja nyt tää elämänvaihe parhaillaan, niin mä olen todella tyytyväinen, että mulla on mukavia ja hyviä tsemppaajia ja kannustajia ja mutta aina ei ole ihan ollut näin, mutta eipä se muillakaan, että tää ei ole nyt mikään ruikutus- ja valituskirjelmä. Tämä tuli nyt tämmönen parinkymmenen minuutin sisällä. Nyt tuli sitten mitä sylki suuhun tuo sepustus mun elämästä. Ja mun elämähän nyt on, sanotaan näin, että niin kun ollut vahvana mun suvun mielipiteet, ja siihen on sisältynyt tämmönen marttyyrius kans. Ja haluan tuoda esille, että nämä mielipiteet, mitä mulla on esitetty pienestä kakarasta asti ja tähän päivään, niin mielipiteitä on aina, että oikeellisuus on sit 50-50 tai jotain, että onko ne oikeita, se on toinen asia. Oikeutus mielipiteisiin on aina, ja sitten taas tarpeellisuus, että onko ne tarpeellisen, se on ehkä. Että sitä sitten jokainen, ehkä olisi joskus hyväkin pohtia, että tarviiko ne mielipiteitä aina sanoa. Arvostellaan monesti, vaikka ei ole pyytänyt apua. Oletetaan asioita, joita ei tiedetä. Ja sitten se oma elämäntapa asetetaan niin kuin parhaaksi ja korkeimmaksi kriteeriksi. Ja sen perusteella sitten tuomitaan ja sivutetaan myös muita. Että kun se oma itse on niin tärkeä. Ja onhan se tärkeä, mutta onko se niin tärkeä, se on toinen asia sitten. Että vai onko se tämmöinen itsensä ylistys? Mä sanon tätä tämmöistä ylevyys, jopa jumaluuskompleksiksi tätä, että pidetään itseään niin kuin kaiken korkeampana. Että se on vähän kuin nämä tulee mieleen hirmuhallitsijat ja muut, mitkä halus olla kovia ja korkealta tulla sitten, mutta tämä ei ehkä ole niin kuin mun mielipide. Tässä on myös sitä korkealla oloa, niin joskus se estää uusien asioiden huomaamisen, ja tai sitten ne muiden mielipiteet huomataan niin kuin värillisten tai omien mielipiteiden värittämien niin sanottujen lasien kautta, että jopa vääristyneesti. Ja sitten nykyään, kun kannustetaan, että minä, sitä, minä, tätä sanoo aina minä, niin tunnut itse varmemmalta, niin se on vähän. Siinä enemmänkin omitaan muiden saavutuksia, otetaan muiden kunniaa. Ehkä se on vähän itsekästä, ja sitten taas tämä, että onko niille minä aiheelle, ja minä teen sitä, minä teen tätä, vaikka se on tehnyt se naapurisen takaa, niin onko se minä tehnyt, niin. Tai että mä oon, niin kuin, onko mä päätellyt itse, vai onko tämä vaan niin kuin mielipide, minkä minä oon ottanut. Että sitten perusteiden ja syiden seurausten tunnistaminen on taas toinen syvyysaste, onko niille syy-seuraussuhteelle perusteita, että sanotaan joku mielipide myös. Mulla on itsellä ollut masennuksessa on ollut itsellä, että alkoi tämä silloin kun olin nuori, joku 16-vuotias, ja mullahan meni yksi vuosi elämästä. Olin pedin pohjalla koko vuoden, että suurin piirtein peiton alla, että sieltä kävi vessassa ja syömässä. Että yksi vuosi meni semmoista, että pikkusen rankempaa. Ja sitten nousu ja taistelu sieltä, niin se oli kyllä, voi sanoa, että itsensä hyväksymisen taistelu myöskin. Että ollut toi vahva tausta, suku ja mielipiteet ja heidän marttyyrius, että jos ei hyväksynyt heidän mielipiteitä, niin kovia oltiin, mutta sitten kun sanoit, että ei käy, niin sitten alettiin niin kuin pillittää ja vollottaa. Ja sitten myös tuo hirveän uskonnollinen lapsuus oli, no en mä tiedä, onko se uskonnon vika, kenen vika se on, mutta ehkä se on meidän ihmisten ongelma, just tämä itsensä korottaminen ja tuomiovallan antaminen itsellensä. Että ehkä me ei olla niin iso, että me voitaisiin hirveästi tuomita muita, niin ainakaan isolla lekalla. Sitten luottamus itseensä.
luottamus muihin, se on ollut kovan työn alla. Ja sitten elämän faktojen hyväksyminen, mitä elämä sisältää, että pettymykset kuuluu elämään, epäonnistumisia pitää kestää. Elämän toinen nimi on epäonnistumiset ja vastukset, että se vaan on näin. Sen, minkä mä oon oppinut ja enkä nyt koskaan sietänyt elämässäni, on paskan puhuminen, että en tykkää joutavasta jaarittelusta, en epäolennaisten höpöttelystä, ei kiinnosta vaatteet, työstä tai autosta jutteleminen. Nämä on niinku semmosia liipalaapa hommia. Mutta jokaisella on oma elämänkaari ja yleensä se värittyy muilta tai sitten niinku muista lähteistä kuin itsestä. Oppimisen kautta muilta, apinoimalla ja oppimalla ja opiskelemalla. Ja sitten tulee se korkeampi päättelykyky siihen, että yhdistellään asioita. Oivallukset on aina elämän suola, että sehän on niinku haaste antaa luottamusta itteensä ja iloa tähän niinku normaali niin sanottu oravan pyörään. Jokaisella voi olla tietty omakin rutiinitodellisuus, mutta sitten taas niinku tämä yleinen hallitseva todellisuus kyllä väkisinkin hyvässä tai huonossa merkityksessä värittää, että ei täällä yksin voi maapallolla elää, eikä ehkä tarvitsekaan. Se on hyvä niin. No, tyytyväisyys nykyhetkeen. Mä oon aika tyytyväinen, että alkoholin lopetin 7 vuotta sitten ja masennuslääkkeitä huomasin vasta ja kuulin, että 1 vuotta sitten, että nuo masennuslääkkeet, mitä mä syön, niin alkoholin kanssa ne on ihan niin kuin yhtä helvettiä, että sitten mennään kovaa päin seiniä ja näinhän se oli loppuvaiheessa. Nyt mä 2 viikkoa sitten huomasin ekan kerran elämässäni, niin kuin että selkeästi, miten niin kuin masennusvaihe muuttuu maniavaiheeksi. Se, että kun ei saa nukuttua ja sitten taas niinku, ei saa roppaa liikkeelle, vaikka haluaisi, mieli on virkeä. Ja sitten taas, että se muuttui niinku, mieli jatkoi sitä virkeyttä ja sit lähdettiin taas menemään ja kovaa ja monta ajatusta ja monta työtä on tehtävänä, mutta pitää nyt koittaa vähän jarrutella tästä jaksaa. Eli mulla on myös 2 suunnitelman mielialahäiriö, joka on ollut mulla varmaan aina. Mä sanon sitä e-suuntaasu mielialahäiriöksi, kun se on niinku e-suuntaasu, se on helpompi niinku kansankielellä puhua siitä kuin mistään muusta liipalaapasta. Viimeiset 2 viikkoa on todellakin ollut niinku 3 päivää väsynyt ja sitten on niinku 3 kovaa menoa, että niin, tyytyväisyys on nykyään sanotaan noin 85%, jos niitä nyt voi määritellä lukemiin. Sitten mulla on hyvin lyhyt toi, niin kuin sairautta määrittelee se, että hyvin lyhyt se väli, milloin on tyytyväinen. Ja toinen on se, että ettiinkin stressiä välillä, jolla ei ole tekemistä ja sitten niin kuin helposti siihen, että voi kun on kauheasti hommia. Ja itsepäähän ne asettaa, että itse pitää aina ottaa vastuu tekemättömyydestä tai tekemisestä. Omista puheesta tai puhumattomuudesta. Mutta mulla kyllä piisaa, ei tarvi muiden asioista olla hirveän niin kuin ylikiinnostunut. Mua kiinnostaa ihmiset ja mä tykkään ihmisistä. Ja hienoa, jos joku tulee kertomaan omia syvempiä asioita. Mä olen tosi otettu ja mä saan siitä energiaa. Ja jos muut saa siitä, niin ei, tervetuloa, kyllä mä oon aina avoimesti jotain vastaan, että on tää mentaalipuolta sen verran koettu omassa elämässä, että se on varmaan semmoinen tavoite, että mentaalitietämyksen ja elämän filosofioiden ja elämän kokemusten vaihtaminen on varmaan semmoinen elinikäinen elämäntapa, mukava elämäntapa. Tavoitteita on muuta voimailussa, kivennostot, kivenpidot, etupidot, ehkä tämmöiset kipulajit. Muutenhan musta nyt varmaan silleen vahvaa tuu, että
on tämmönen tasapaksunen, keskimittainen. Ruoanlaitto olisi yksi tavoite, että haluaisin tehdä maksavalle yleisölle ruokaa joskus. Ne on semmosia tavoitteita. Tässä vilkuilen tosiaan vähän lapulle laito, kun ihan kaikki ei muista, tai sitten niitä on niin paljon, että pikkusen täsmältää tonne. Niin yksi sana sinne ja toinen tänne, että ettei nyt ihan höpöjä puhu. Mutta kaikkinensa tämmöstä. Mä toivon kaikille ihmisille hyvää kesän jatkoa ja kaikille ystäville paljon rutistuksia ja peukutuksia ja sydämiä. Mut ystävät on tosi ihania ja läheiset. Se määrä ei ole pääasia, vaan se laatu. Että. Ja onhan teitä iso joukkokin. Että. Kiitos kaikille ja jatketaan harjoituksiin. Ja huomenna pitäisi venelaituri lähteä tekemään. Ja nyt mä lähden nostaa tuon kivejöllikän tuolta peräkärrystä. Mä katson mihin hittoon mä sen saan, että kohta naapuri kerrostalossa täällä ihmettelee, kun kiviä on niin kuin nurkat täynnä. Mutta katsotaan, tulkaa sitten naapurit sanoa, jos ei pääse liikkuu enää. Niin. Tässä on kahden kerrostalon väliin, niin siinä on tuo leikkipuisto, niin pannaan nuo kivet tuohon nurkkaan. Niin. Siitä sitten vaan, joo. Mutta ei mitään, mä lähden nostelemaan kiveä ja huomenna hommiin ja sitten taas treeniin ja sitten ehkä jatketaan sitä talon tausta jäi vähän maalaamatta. Ja nurmikon leikkuu tai mitähän tässä on. Lupa-asioita ja tarkastuksia tuonne autotalliin. Mutta semmoista, ei mitään, vaihdetaan kuulumisia. Kiitos kun olette olemassa. Moi moi.